lofty. Junkkarinen. Siekkinen. Lahti. Hyvin pyörittää nyt appea, mutta ei vielä juuri vaaran paikoille ole päässyt. Junkkarinen antaa Siekkiselle. Hieman tulee nopeasti ja siinä se maalipaikka sitten on ja se on. Taitaa olla Lassi Kotovaara, joka sen pääsee siitä iskemään lähietäisyydeltä ohi Santtu Pohjoisen. Kyllä. Lassi Kotovaara, neljäs maali tähän kauteen. Hieman ennen erään puoliväliä, 9.44 pelattuna tässä vaiheessa. Hyvä nauttisen Junkkariselta. Viitala. Ja siitä Aarelaa syötöllä meneekin perille, mutta hieman vajaaksi tuo syöttö. Sitten se jäi. Ja kuitenkin pääsi Aarelaa ensimmäisenä. Seppälä antaa Viitalalle. Salmi, Salmella on tilaa, antaa siihen maalin kulmalle Kotovaaralle ja sieltä se tulee. Santtu Pohjonen siihen vetää hieman jo pötkölleen, että jotenkin tuota on katkottua, mutta pallo menee happeen pelaajille siihen maalin eteen ja siitä happeen ensi kertaa johtoon tähän otteluun. Salmi pääsee sen vielä jatkamaan sitten sisään.